Siinä on vaan 8 lasta enää. 2, 4, 6. Niin, mut 1 lähtee ihan just. Olisiko toi vapautuu jo? Sitten kun siellä on 1 lapsi, niin siinä saa mennä. Se on aina silleen. 4, 5. Moi Ilhan. Ihan oikeesti. Mua alkaa jo kohta ärsyttää. Enkä Mä uskon. Olemme tylsistyneet. Mä en halua istua sen takia, että mä haluan, että jos tässä tulee jotain meidän frendejä, jotka ei tiedä siitä jutusta, niin me harrastetaan keppareita, niin sitten mä oon vähän kusessa. No joo. No et ehkä sinä, mutta minä olen. Olen minäkin. Ja. No mä setään asun tässä pihassa. Piti laittaa Sonillekin vielä vähän mössöä. No, mä ite tein keppareita tilareina, eli tilaustöinä, ja sit mä myös ite ostan niitä. Sitten mä kisaan kaikkialla ja myös valmennan eri ihmisiä. Se ratsastaminen ei välttämättä aina ole silleen kisoja varten. Välillä mennään vaan huvikseen silleen. Mut joka kerta me kumminkin yritetään oppia aina uusi asia. Laitaanko niille loimia? Ei varmaan. Ei. Sitten jos ne on hikisiä. Joo. Annat sä mulle yhden narun? Joo. Ja voitais laittaa Ryankin. Haluatko sen siistin narun vai semmoisen? Ihan sun. Tosta noin. Laita Ryanillekin naru. Roosa oli eka mun kaveri, jonka mä tapasin, joka osasi leikkiä sellaisia leikkejä. Kaikki mun muut kaverit halus vaan leikkiä, että me oltiin ihmisiä. Mun mielestä se oli hirveän tylsää ja sit Roosa oli just semmonen, että me oltiin aina jotain eläimiä tai lohikäärmeitä tai jotain. Se oli ihan mahtavaa. Me oltiin kummatkin jotenkin tosi erilaisia. Mulla ei ollut ennen ollut sellaista kaveria ja jotenkin musta vaan tuntui, että mä olin löytänyt semmoisen samantyyppisen ihmisen. Vaikka me oltiin silloin niin pieni, mä olin varmaan 3 tai 4. Ja se vaan heti matchas. Reeta? No? Miten me mennään kartoon? Onks toi sun Kiitos. kartta? Ja lähdetään sitten käynnissä 2 kierrosta. Ja haetaan sitä ohjastuntumaa. Ja ruvetaan hakea sitä, että se hevonen on pohkeiden välissä hyvässä paketissa ja se kuuntelee apuja ja keskelle sivua pysähdykset. Siis kaikkia sivuja, pitkiä ja lyhyitä. Jup. Ota Reeta vähän etäisyyttä. Niin tosiaan Reeta, sun pitää keskittyä paljon siihen, että sä pidät sen hevosen paketissa silleen, että sulla ei ole löysät ohjat, koska me ei tosiaan voida ruveta hyppäämään sitä korkeata ilman, että nämä perusjutut menee.
Mutta muuten meni tosi hyvin sitten tuossa koulupuolella. Ja maastossa Jupi ei yhtään rynninyt. Eikä juuri ollenkaan, tai siis ei tainnut ollenkaan pukitakaan tänään. Niin se kanssa kertoo siitä, että sä menit siellä hyvin tasaisesti ja se lämmittelystä asti otit sitä hevosta herkäksi suusta ja silleen, että se menee silleen kun sä pyydät. Että jos sä pyydät ravia, niin sitten menee ravia ilman, että pitää ruveta niin kunnolla raipalla napsuttelemaan sinne. Hei, älä yritä tulla sieltä. Ei se yritä karata, se vaan tulee. Näit sun uusin video? Ei, en mä niitä näytä. Näytä. En näytä. Miksi et näytä? En mä oikeesti. Miksi et? En mä tiedä, tää on jotenkin niin, moi, olen ollut tällainen. Jotenkin tulee niinku semmonen vähän olo, vaikkei sitä niinku ole koskaan ennen sitä sille ajatellut. Tai niinku jos katsoo näitä yksin, ei tule semmonen olo. Mut sitten kun katsoo jonkunkaan, niin sitten on vähän silleen, joo, juu, moi. Joo. Trying so hard to forget all the rest of you. Everything there ever was to remember. And then I just surrendered. And then I just surrendered. Joo, no kyllähän mä siitä aika lailla ylpeä on. Että on tosi siistiä, että ihmiset on silloin aikoinaan inspiroitunut musta ja vaikka tyyli jonkin videojuttu lähtenyt mun takia messiin ja on niinku vähän silleen kehittänyt harrastusta siihen suuntaan, mitä mä oon niinku ajatellut, että milleen se olisi hienoa olla. Niin onhan se niinku, se on ihan älyttömän hienoa mun mielestä. Silloin kun niinku Alisa oli vielä sellainen, se on vieläkin suosittu, mutta niinku sellainen ihan silleen huippujuttu, niin mä sain silleen inspiraatio. Mulle vaan tultiin sanoa, että tiedätkö tämän kohteen Natasha? Sitten mä en oo ikin kuullut sitä kaikki sää oikeasti. Sitten mä olin silleen, joo, en oo ikinä kuullut. Sitten ne näytti ja sitten mä katoin sen yhden videon. Sitten jotenkin sitä kautta mä katoin sitä videoa koko ajan edestakas. Ja jotenkin aloin katsoa niitä mun omia askeleita silleen, että niinku peilin kautta, että eihän nää näytä yhtään samalta. Ja sitten jotenkin sitä kautta mä aloin niinku harjoittelemaan. Ja ravi. Ei vielä laukkaa, ei vielä. Nyt. Käännä. No ja? Jatka. Ota vielä ohjaa, nyt sä myötäät näin. Ja vaikka sä et jaksais sitä rataa loppuun, silti sä jatkat. Taistelu on aina sen arvosta. Jatka. Ihan sama vaikka sä tulet alas näin. Jatka silti suoraan. Ja tuolla kun sä viritit, niin se ei edes niin lähtenyt lujempaa. Me uudelleen. Olen raaka.com. Jännittääks? Kyllä vähän. Et sua. No joo, hymyilyttää vaan. En tiedä miksi. No miksei hymyilyttäis? Alkamassa on siis vuoden 2014 keppihevosten Suomen mestaruus. Hetken kuluttua alkaa luokka 1, junior-luokka 40-50 senttiä. Junior-luokan radan läpikäynti päättyy. Kisaajat pyydetään siirtymään katsomoon tai lämmittelyalueelle. Moi, kisamaksu Marjamnie.
Sieltä. Okei. Ai mikä? Maria Nie. Ykkönen, kakkonen. Tuut kolmonen, muista viidet jos. Joo. Kakkonen. Vaikka tiputat, kolmonen. Muista, nelonen täältä, kierrät. Se mitä rauhoittuu. Ja luokan viimeisenä radalle saapuu Milla Kivimäki ja Pinky Little Crazy. Oh my god. Vittu sen pitää muistaa virittää tai se tiputtaa joka ikisen. Jatka. Hyvä, jatka. Jatka. Kolmonen. Ei. Ei. Eiku joo. Jatka. Neloselle. Jatka. Muja käänny. Ei, käänny. Eteen. Jatka. Nyt se väsyy, voi vittu. Tuo. Ihana. Hyvä Milla! Hengitä vaan. Hengitä. Se meni ihan sairaan hyvin. Sä tiputit vaan yhden. Se meni ihan tosi hyvin. Hengitä vaan. Pistän sulle koska. Mä voin sanoa, että teille tulee kiva kamppailu tästä koulumesta. Ei se ole mikään karppailu, meillä on kumminkin kavereita. Niin, ja sitä paitsi Marja on ratsastunut kauemmin kuin minä. Kiva pitkät ohjat. Älä. Hyvä Jessica. Ja seuraavana vuorossa luokan viimeisenä Mariam Nie DS Van Chante, joka on varuutansa Amerikan ratsuhevonen. Se meni aika pitkälle, mutta vähän. Sulla meni ihan sairaan hyvin. Luokasta 4. tänään ratsasti Navy VE Dan Zipper. Pistemäärä 90. Ja täällä lukee askeleiden joustavuuden kohdalla, että todella lennokas. Ja hevosen ja ratsastajan yhteistyöstä kaunis parivaljakko. Ensijohto. Pronssia, sijalle 3. Tänään ratsasti Suttu Never Mind My Name. Pisteitä 91. Askeleiden joustavuuskohdassa lukee kiva lennokkuus, kiireinen loppua kohden ja oikeista teistä hyvät kulmat maininta. Enpä tullut kulmia ajatellen. Tänään hopeaa sijalle 2 ratsasti Mariam Nie DS Van Chante. Pisteitä 92. Askeleiden joustavuuskohdasta kaunis liike, laukka melko hidas. Oikeasta teistä muutama kulma jäi vajaaksi. Kultaa tänään sijalle 1 ratsasti. Mitä? Jessica Hoila. Onneksi olkoon Jessica. Pisteitä 94 ja askeleiden joustavuuskohdassa lukee, että todella upeat liikkeet. Yes. Onneksi olkoon voittajalle, sijoittuneille. Otetaan hallittu kunniakierros oikeaan kierrokseen. Tästä on siis tämän vuoden
Hyvä, joo. Onneksi. Mutta me ihme seuraa mun blogia. Se on huominen odottaa jo .blogspot.com. Joo. Ja Jessica, sä oot siinä, kun sanoit, että sä et sijoitu. Niin, mä olin ihan varma, että mä en sijoitu. Toi oli ihan vittu viennävettely. Toi oli oikeesti sisällään. Ei vitsi. Oh my god, me tuli kakkosen. Mä oon periaatteessa maailmanmestari. Mulla se kiusaaminen alkoi aika lailla siitä, kun me oltiin mun kaverin kanssa, mentiin kepparilla tekee jotain maastolenkkejä ja sitten nähtiin siinä jotain mun luokkalaisia poikia silleen matkan varrella. Ja mä oletin että ne ei huomannut tai ne ei tunnistanut tai jotain, koska me pystyttiin niin menee aika nopeasti silleen piiloon ja menee jotain toista reittiä, mutta sitten hetken aikaa siitä niin mä sain kuulla, että sitä juttua oltiin levitelty pitkin meidän koulua. Ja siihen aikaan mä olin kanssa niinku jo YouTubessa, vaikka ihan, niinku ihan alkumetreillä, mutta kumminkin olin siellä ja ne oli löytänyt mun videotkin sitten siinä samalla. Ja sitten se aika lailla kärjisti loppujen lopulta siihen, että mä en enää ollut oikein missään kaveriporukoissa. Ja sitten mun kaikki tube-videot ja niinku siihen aikaan myöskin sivutkin sitten tulvi kaikkia semmosia negatiivisia viestejä. Sitten oli myös yksi sellainen tilanne, mitä mä en oikein vaikuta unohtavan koskaan, kun mentiin kavereitten kanssa tekemään jotain mettälenkkiä, niin joku sitten samasta koulusta olevasta tyypit niin rupesi heittelemään meitä ja kaikilla jääpaloilla ja kivillä ja rupesi lyömään mua. Itse asiassa suurin osa mun kavereista just on sellaisia, että ne ei tiedä mitään mun harrastuksesta. Ja esim. Just eilen, niin mä googletin oman nimen nettiin. Ja se oli niinku täynnä kaikkia kepparijuttuja. Et kyllä mä oon meinannut vähän niinku ns. Jäädä kiinni siitä. Ja silleen mua ehkä pelottaa, että mitä ne sit siihen sanoo. Ei ois ikinä uskonut susta. Siellä oli semmoinen yksi porukka, joka tavallaan aloitti sen. Sitten sen jälkeen koko luokka oli siinä mukana ja sitten siellä oli pari sellaista tosi kivaa tyyppiä, niin ne sitten tuli yhdellä välkällä sanoa, että voi Elsa, kun me säälitään sua niin paljon, kun sulla on tollasta, mutta se oli jotenkin se kommentti ehkä pahensi sitä, koska mä en halunnut, että ne säälii mua, vaan mä halusin, että ne ymmärtää, että ne muut tekee väärin ja niin kuin tavallaan itse sitten niin kuin jotenkin yrittäisi korjata omilla teollaan sitä asiaa, jota ne ei kuitenkaan sitten tehnyt. No ei pakko. Se on kyllä ihan sikaiso. Kato sitä. Tää on ihan älyttömän iso. Mä en tiedä, täytäks mä tän silleen ihan.
Kai sitä on vaan niinku ihan silleen lytty. Siis silleen niinku... Et se on niinku ihan täydellistä. Se on kovalla täytöllä. Niin. Vitsi, tää on iso. Koko itekin sanoo. Mut se on hyvä, koska mä en tykkää leinkään pieniltä yhtään. Oot sä miettinyt tuolla mitään nimeä tai mitään? En. Mä en tykkää mistään Sun is coming up. Niinku mistä tollasista. Niin, mikä sen nimi on? Ison alle. No, ikinä. Oh my god. Iso mitä? Iso mikä? Ison alle. Ei ikinä. Big Teddy Bear. No. Ai niin, Black Teddy Bear. Sitten tulee... No mä haluan, että sitä sanotaan Bobiksi, koska mä en halua tammaa nyt sittenkään. Okei, toi on Bobby. Tulee vaan heti mieleen Bonfire. Bonfire. Bobby. Joo. Ja se sitten on se. Eli Bonfire. Ja sit se Bonfire. on... Niin, ja sit se on Bobby. Joo. Tää on aika erilainen. Sillä se on kevyt ja sellainen raskas samaan aikaan. Sillä mun mielestä ihan kiva. Ei oo vaan vielä tottunut tähän. Se on kaikki vähän riehua. Tää on ihana. Se oli tosi se on tosi Sellainen odotettava, just sellainen vaativa. Kepariharrastus on siitä helppo, että niinku, sä käytät silloin omia jalkojas. Ja sä voit vähän niinku improvisoida ihan itse. Jos sä ratsastat vaikka oikealla hevosella, niin se on paljon vaikeampaa silleen, koska sä et hallitse sitä, niinku, että miten se liikkuu muuta kuin apujen kautta. Tai silleen. Se on vähän monimutkainen juttu. Asko. Noin, hauska nähdä. Tässä on trimali. Joo. Hidasta, hidasta. Hyvä. Ja käännä. Hyvä. Ja rauhoitut vähän itekin myös. Kokeile lopettaa se, että sä niinku sihiset sille, koska se saa siitä vähän sellaista niinku lisää sellaista ääntä. Oo ihan hiljaa. Ja rauhoitut vaan. Jos se tuntuu siltä, että se lähtee kuumenemaan tässä, tai jos se tekee tollasta, niin käännä sä vaan heti esteen ohi ja pysäytä suoraan ja tee voltti. Saimme kokeilla sitä. Onko tää pienempi kuin suomat vai isompi? Pienempi. Joo. Toi on mun talli isoin heppo melkein. Onko? Ihana trivoli. Ihana kattoo omaa kasvattiheppoa mennyt jonkun muun. Oh my god, tää oli Seppe! Kyllä täällä energia on. Tän on jotenkin helppo liikkua silleen nopeampaa. Se menee hirveän nätisti. Sä oot kyllä hyvin mennyt tän.
Moi. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Mikä tän nimi on? Bobby. Okei. Minkä rotunen se on? Tanskan puoliverinen. Okei. Ketä tuli? Nelly. Okei. Oi, ihana Harja. Lala. Onks Vire hyvä hyppää? Ei, mutta meillä on ekan koulutus. Joo, mä tiedän, mut siis kato, kun me ei varmaan saada niinku 2 tunnille peräkkäin. Niinku sama poniini. Sitten sieltä tullaan aina pituushalkasijalle ja tähän tulee keskelle seis. Ja sitten mennään vuorotellen oikealle ja vasemmalle. Hyvä ravi, aisku ja muutkin. Sitten koko rata leikkaa Annista. Täältä. Joo. Mun on kyllä mahdollista tulla muihinkin kaupunkeihin valmentaa, mutta mä en niinku Turkuun kauemmas lähde yleensä. Ootko käynyt Turussa? On, Aina. kerran. Joo, muuten hyvä. Mukava, mutta siis mä olin siellä yötä. Mutta niin, Pystytkö tulemaan itse Tapiolaan? pystyn. Joo, niin Tapiolan tavallaan, kun Tapiola lähtee siitä Länsiväylältä tänne, Joo. niin Westend on täällä, niin pystytkö tulemaan sinne? Pystyn. Okei. Tarvitsee vaan sit niinku tarkemmat tiedot. Pääsitkö tonne Nurmijärvelle? Jossain vaiheessa valmentamaan? No kyllä se varmaan on jossain vaiheessa mahdollista. Se on niin iso meidän pihaan niin pienestä. Tuleeko se vaan silleen peräkkäin, vaan aina yksi laukku? Toisella asteella niinku yksi. Okei. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one, a good time call, phone's blowing up. Bring on my doorbell, I feel the love, I feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Turn back till I know sky. Gonna swim from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. Gonna fly like a bird of the night, feel my tears as they fly. I'm gonna swim from the chandelier, from the chandelier. But I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. 'Cause I'm just holding on for tonight. Help me, I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. 'Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight, on for tonight. 'Cause I'm just holding on for tonight. Oh, I'm just holding on for tonight. On for tonight, on for tonight. 'Cause I'm just holding on for tonight. 'Cause I'm just holding on for tonight. Oh, I'm just holding on for tonight. On for tonight, on for tonight. Kun keppareiden niinku, kans silleen, on aina positiivinen. Ja sit niinku, jotenkin tuolla, kun on kavereiden kanssa, niin sit se vähän vaihtelee. On välillä positiivinen, välillä negatiivinen. Mutta jotenkin keppareiden kanssa on tosi usein tai silleen positiivinen ja saa positiivista palautetta, positiivisia ihmisiä ja niinku, ei ole oikein negatiivisia puolia. Mut sitten niinku, siinä normaalissa aiskussa on.
kyllä mä nyt toisaalta sanoisin, että on 2 aiskua olemassa. Äiti herätti mut ja sanoi, että sut on sijoitettu laitokseen. Sitten mä olin ihan silleen, että se tuli niin yllätyksenä. Ja se oli ihan vaan siitä, että mä olin niinku ollut niin paljon himasta pois ja mä en totellut äitiä. Äitistä tuntui siltä, että mä en niinku noudattanut mitään sen sääntöjä tai kuunnellut sitä yhtään. Mä nyt oon ollut täällä päälle kuukauden ja 2 viikkoa liikkumarajoituksessa ihan vaan mun turvallisuuden takia, koska mä oon täältäkin ollut vähän silleen hatkoissa. Sinänsä vähän ärsyttää, mutta minkäs sille voi, mulla on kisat lauantaina. Siis ensi viikon lauantaina, ei huomennakin olisi ollut kisat, mutta ei mua tietenkään sinne päästetä ilman aikuista, niin menen sitten ensi viikon lauantaina kisoihin. Ja mitä mä nyt sanoisin siihen? Mä en oo harjoitellut paskaakaan. Tää on perseestä. Ja mä en viitti oikein tuonne saliin mennä harjoittelemaan, koska siitä kulkee niin paljon nuoria, että se saattaisi häiritä mua aika paljon. Ja sitten kaiken lisäksi siihen vaikuttaa se, että täällä ei oo nuoria, ketkä tietäisi tästä mun harrastuksesta. Nyt eikä tulekaan tietämään. Elämässä on vaikeita ja helppoja hetkiä, ja nämä ei ole ehkä niitä mun helpompia hetkiä tällä hetkellä, mutta niiden yli pitää vaan hypätä. Mä tykkäsin koulusta ihan hirveästi. Mä en ollut koskaan mitenkään hyvä koulussa, mutta mä tykkäsin olla siellä, koska mulla oli paljon niinku puhuttavaa asiaa, mistä mä tykkäsin. Mut sitten varsinkin tää yksi poika, joka oli kans tosi fiksu, mutta tunteeltaan tosi kylmä, niin se ei sitten yhtään tykännyt siitä, että mä olin, tai että mulla oli paljon tietoa ja mä tykkäsin puhua ja olin koko ajan iloinen, niin se sitten päätti tehdä sille lopun ja niin. Sitten musta tuli tosi surullinen. Eli se aika lailla onnistui siinä. Äiti puhui mulle siitä, että siellä oli se terapiahevonen, että mä voisin ruveta käymään siellä ratsastamassa sillä. Mä muistan sen hetken, kun me mentiin sinne, mä muistan sen niin hyvin. Se oli sen Fionan persoona ja se tavallaan sen katse ja kaikki se, mitä Fiona oli jotenkin niin mua tai jotenkin mä näin jotenkin itseni sen kaltaisena. Tuossa on minä ja Fiona. Ai. Niin, mä jotenkin muistan sen yhden päivän, kun mä joskus 2011 elokuussa oli silleen kepparin kanssa ulkona, ratsastin siinä hetken aikaa, mutta sitten yhtäkkiä mulla tuli semmonen kauhean pysähtynyt fiilis, semmonen, että mä en jotenkin jaksa tehdä yhtään mitään. Et mä jätin vaan siihen toi kentän viereen itteni ja sen heppani ja jäin miettimään vähän, että mikä tää homma on. Mä en oikein tiedä, se oli tosi outoa aikaa sillä ja musta tuntuu, että mun kepparijutut oli parhaimmillaan ja mä fiilistelin niitä koko ajan. Mä en jotenkin koskaan
pystynyt niin kuin hillittämään itteeni siinä, että niin kuin mä editoin videoita, mä ratsastan, että se aina pysyi samanlaisena. Mä niin kuin tykkäsin tehdä sitä ihan mahdottoman paljon. Mutta sitten jotenkin sen keppariharrastuksen ulkopuolella mä muutuin ihan täysin. Ja musta tosiaan tuli semmoinen tosi varovainen ja tosi hiljainen, enkä mä oikein niin kuin osannut puhua kenellekään. Musta tuntuu, että kaikki mitä mä sanon, niin siinä on jotain semmoista tosi noloa. Ja mä koitin vaan pitää itteni silleen hiljaa, ettei kukaan vaan nauraisi mulle. Näetkö sieltä jotain? Kato tonne. Mitä siellä on? No siellä on noit sun kamoja, mitä niistä pitää ottaa mukaan? Vaan toi punainen hevonen. Mhm. Näyttäkää sitä. Mitä siellä on päällä? Ne hetan suitset ja sitten hetan loimia Okei, hyvä. Sitten vie Elli karsinaan. Kaikki loput tavarat sieltä karsinaan. Pistä Onks tää Elli? Joo, se on Elli. Tää on Elli. Siis onko se tää pussi? Just toi. Ja Joo. sit se valkoinen hevonen. Valkoinen. Niin toi. Siis toi, millä on musta silmä. Just se. Musta silmä. Okei. Okei. Onko sulla nyt tarpeeksi näitä tyynyn sisältöjä täällä? Joo. Meillä on hirveä hävikki tyynyistä yllättäen. Voitteko nyt tulla? Mä oon odottanut teitä 9 No niin, hyvä. Siis ei muuta niinkö? Ei muuta. Millä se Fatsu ratsastaa? Tää on nyt siis eka kerta melkein 2 viikkoon, kun Aisku pääsee sieltä laitoksesta johonkin. Moi. What's up? Miksi me mennään sinne näin ajoissa? No, mutta eikö teidän pidä kuitenkin katsoa ne radat läpi? Niin, mutta ei siinä mene tuntia, siinä menee 10 minuuttia. Se on hyvä, että on kerrankin ajoissa, kun ollaan yleensä aina muuten myöhässä. Ja mistä sä sen tiedät, että mä oon aina myöhässä? Niin, mä oon itse asiassa aina ajoissa. Niin paitsi kotiin tulos. Taas se alkaa. Oikeesti mulla menee hermo. Miksi et sä nyt voi auttaa Siksi. sitä? Aisku hei. Fatsu on nyt tullut tänne mukaan, sitä jännittää, se ei pysty oppimaan sitä rataa ilman, että sä autat sitä. Niin. Voitko ystävällisesti auttaa sitä? Se ei yritä. No kyllähän se just sanoi, että hän yritti parhaansa, mutta kun se ei kelpaa sulle. Ei kelpaakaan. Joo, no mutta se tulee nyt sinne mukaan, sä autat sitä. En auta. Kyllä, se oli nyt se diili. Ei mua kiinnosta. Hevosta, nosta. Nosta se hevosta. Kyllä se keppi uudelleen. Mulla sattuu. Ihan sama, uudelleen. Nosta sitä hevosta. Nosta kättä. Ups. Uudelleen. Eli ensimmäisenä aloitetaan 20-30 luokasta ja tää on tyyliluokka siis. Ja luokan aloittaa Liina ja VE Hellfire. Ja valmistautuu June Warrior. Ai valmistautuu? Joo, valmistaudut. Ei. Näytä mulle se, mitä sä tiedät. Ja se käsi pysyy rauhallisen, kun sä hyppäät käsi ja heppa menee näin. Oi vitsi. Mä otan sen video. Se nojaa liikaa eteen. Ja vaihto, ei herra. Käsi liikkuu ihan liikaa. Kato missä käsi on. Hyvä. Muistithan. Kamala. Miksi sun pitää olla noin ilkeä sille? Sulla on vähän liian vaativa valmentaja. Joo. Niin jo. Koska mä en yleensä valmenna aloittelijoita. Mikä se seuraava luokka on? Kyllä. Miten se, mikä on Kyyrä? Alisku voi selittää sulle. Ei, kerran nyt nopea.
Se on sellainen, että siinä niinku keksitään oma ratta, sit se mennään musiikin tahtiin. Eli toi tyyli. Hanki tuolle paremmat kengät. Mitä? Hanki tuolle paremmat kengät. Mitä kato? Ei mitään. Okei, aloitetaan kyyr! Meet säkin tohon luokkaan. Vaisku? Mitä? Menen. I see $1 billion in your eyes, even if we're strangers till we die. I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. 'Cause you. Mä aina, vaikka koulussa oli joskus vaikeeta, niin mä aina tiesin, että mä pääsen sit Fionan luokse. Se oli niinku aina semmonen juttu, niinku, joka tavallaan niinku pelasti mut silloin, että se oli se juttu, joka piti mua silleen kasassa silloin. Vaikka mä en ole sillä Fionan jälkeen hevosten luona käynyt ollenkaan, niin silti noi keppihevoset on säilynyt ja se on... Ne on kans tosi tärkeitä, varsinkin Trivoli. Koska Trivoli on jotenkin niin Fiona-oloinen, niin se on siksi kans tosi tärkeä. Oot sä terve? Tiedätkö vielä, kuinka vapauttavat tuntuu päästä ulos? Mitä? Tiedätkö, kuinka vapauttavat tuntuu päästä kotiin? Joo, mä huomaan. Niin. Muija makaa kuin kalkkunan kaulavene siihen. Sä kato, kun tässä on oikeesti ihan kamaa. Mistä ootte? Tällaista. Mitä myrtsis? I get it. En mä tiedä, mä tuun ehkä huomenna tai sit mä en tuu viikonloppuna. Joo, no nähdään. Joo, moi. Tuut sä kemuihin? Oh my god. Myyrmässä mä olin vaan joo ei.
tiedätkö, mä en tuu tänään ulos sen takia, koska tiedätkö, mä haluan tiedätkö, viettää mutsikaa aikaa. Ja niinku tälleen. Kyllä se ole. Joo, no pistä viesti. Joo, no niin nähdään. Olisiko sun pitää käydä? Tiedätkö, ketä soitti? Moi, siis haluaisit sä lähteä mun kanssa mun seuraavaksi SM-kisoihin 11.4. Tampereella? Kysytte nopeasti, koska ilmoittautuminen on 2 ja jos sä haluaisit, niin sä voisit esittää jonkun mun hevosista näyttelyssä, kun mä en voi 2 hevosta itse esittää. Hyvä on. Mä laitan sen onnistumaan. Okei. Mahtavaa. Okei. Moi. Roosa pääsee. Okei! Nyt alkaa tämä näyttely! Mitä? Tässä on ilmoittautumista varmaan 10 minuutin päästä. No ei, me ei ottaa pari niistä. Te kaikki. Noniin. Okei, ei! Aloitetaan ne vasta SM-ilmoittautumisien jälkeen. Muutenkin kyllä aika moni jättää vielä jotain. Mä oon luokka 3. 3 luokkaa vai saa osallistua vaan? Ja näyttelyyn. Mikä se näyttelyyn myös? Apua. Hei, sano mihin luokkiin mä menen. 30, 50 ja 50, 60. Ulrika. 30, 50. Ei 30 cm, esteet 30 cm. Okay. Luokka 1, mikä on luokka 1? Mikä on luokka 1? No se on se mihin sä haluut. Hei, mulla on tässä 7 minuuttia. Ei oikeesti. Vauhtia! Mä kokeilen vielä saada tähän netin, koska nyt mun pitää ilmoittaa Roosa toisella. Tai sä ilmoitat Roosan ja mä ilmoitan itseni. Eli samalla kaavakkeilla ei voi 2 laittaa. Jos mä oikein ymmärsin. Kato sieltä ilmoittautuminen ja sitten lue se systeemi. Ja mä oon menossa näyttelyyn ja ekaan esteluokkaan. Esteet 30 senttiä. Esteet. 30 senttimetriä. 1,57. Onkohan tää oikeassa? Siinä on sama aika. Lähetä viesti tosta noin. Mutta älä lähetä sitä vielä. Lähetät sen vasta sit, kun tuossa lukee. Joo. Apua. Sitten siellä on 100 tyttöä, jotka painaa tasan kello 14.00. Lähetän viestiä. 2 minuuttia! Nyt jos tää sit vimahtaa, niin mä niin... Joo. Ota edes! Minuutti! Mulla on aavistuksen verran kello edellä. Se meni jo 1,59. Ai. Tuleeko tänne teksti, kun se on? Okei, nyt keskityt. Laita se hiiri siihen lähtöviestin päälle. Keskity. Keskity. Okei, mutta vaihtuuko se tossa noin se... Tää on tärkeää. Okei. Se on nyt 59. Mm-hmm. Mä sanon heti, kun se on tasan... Oot sä sit valmiina? On. Apua. Tässä on kaikki viestit. Onko nämä jotain semmosia, jotka on niinku... Keskity. Ei ole vieläkään vaihtunut, mutta pärin kello vaihtui ja... Nyt! Onko se nyt? Mitä tässä on tehty? Virhe! Kato, lähetä viestiä. Virhe! Mäkin pääsin. Kiitos ilmoittautumisesta. Joo, mä lasken tälle. Laita 10. Kiitos ilmoittautumisesta. Viesti sinulle takaisin. Takaisin. Tänne on tullut hirveästi näitä. Niin. Pitäisikö sunkin olla sit täällä? Joo, kai sen pitäis. No, missä ne on? 14.00. Kaikki viestit listattu.
Mutta onko se joku toiselle sivulle? Niin, mutta sitä mäkin mietin, mutta ei tässä ainakaan ole mitään. Aisko taisi päästä sinne? Ei niitä näe. Paljonko sinne otetaan muuten? Olisiko siellä ollut viime vuonna 90 kisaajaa yhteensä? Näillä on jo viimeisimmillä, mitkä tulee, niin sijoitus 170. Ei nyt niinku hyvältä näytä. Ei. Käyn vielä kerran läpi. No, mutta tehdään matka sinne Tampereelle, niin se on varmaan ihan kiva myös. Vai? Kauppa Turkuun. Pääsee pysäkkiin hotelli Karibian pihalla aivan hetken kuluttua. Moi! Nukuin koko bussi matka. Mä olin ihan sika. Moi, ei se mitään haittaa. Vähän aikaisessa. Onko sulla ketään, niinku, kenet sä haluaisit vähän niinku voittaa SM:issä? Mulla ei oo. Mulla on sama Neivi. Se on nyt niinku semmonen mun toppeilla. Mä en pelkää sitä yhtään. Mä en niinku pelkää ketään. Siis jotenkin, ei oo kaikki silleen, just jotenkin hain, että sä sanot Neivi. Tiedätkö, Ei. tosi moni sanoo, joo Neivi vitsin paha. Mut mä oon silleen... Ei se oo paha, mut niinku se olisi kiva voittaa. Ei, esim, tiedätkö, viime vuonna koulumestaruudessa tuli 4. Ja sit, no, se ei kyllä ollut edes, onko se estemestiksessä? Se ei nykyään oo edes kova vastus esteillä. Ei se ole esteillä enää kova vastus. Ennen se oli jotenkin kesää se on niinku silleen hyvässä kunnossa. Mut ei se oo enää. Niin, teikö, mullakin on se, kun nyt vasta menen niinku toisiin Helsingin kisoihin, niin en mä enää niinku, tai nykyään pitää niinku miettiä eri tavallakin esteet, koska Turussa pääsee niin helpolla. Mä pääsen Turussa helpolla. On täällä niinku vastustajia silleen, että jos mä en yritä täysillä, mä pääsen nykyään niin helpolla täällä päin. Niin. Katse. Okei, mä kommentoin sen jälkeen. On se kaksari. Ei. Mä kommentoin sen jälkeen. Mä vaihan raippapaikkaa. En mä edes käytä raippaasia. Joo. Tosta mä tiedän jo heti virheen. Yhden tekevä, mikä on originaalia. Joo. Elämänvaihe takana. Ajokortti on 9 olkoon. Nyt on keppihevosvuotot vaihtunut vähän tuoreempiin. En oo mikään persia, mieluummin persona. Jätäkää mut pois Miss-pop-kilpailuista. Verkot hiekkalaatikkojen reunoilta. Tulkaa tekemään rakkaiden hiekkakakkuja. Kun on saanut aina aloittaa kaiken alusta. Ei oo näkynyt tyhjän paperin kauhua. Kaikki kellon sakset osaa leikata. Jos mokatee, kukaan ei muista sitä huomenna. Kannattaa kokeilla itsensä häpäisyä. Siihen ei kuole, kokeilin on vielä hengissä. Tehkää ite kaikki ihan alusta.
se on joo. Jang ei ole mitään ilman jinniä. Ei maailma on mitään ilman naista. Kehotankin joka pimu ja mimmi. Antakaa kuulua ja antakaa haista joo. Täällä ei sitä tarvitse anteeksi pyytää. Millään tavoin ikänä ujostella, että ootte täydellisiä noin. Voitte tehdä ja mennä, nainen sanoo sulle uneksi lennä. Sä voit tehdä ja mennä, nainen sanoo sulle. Hei mä sanon sulle uneksi lennä. Tänään maksaa. Sua ei ole tehty kenenkään luusta. Ei raudasta tai puusta. Miten tyttöjä... Se on ihan sama kumpi voittaa, ymmärrät sä? Voittaa, me tullaan ykköseksi kakkoseksi, ymmärrät sä? Ymmärrät sä ykköseksi siinä kakkosessa minä? Ne kasvaa miten sattuu, kun manttyyri Madonna ja yhä virta he tonne kasvattaa. Seuraavana varalle Maria, heidestänä hei, valmistautuu Kummimamma. Saaks aloittaa? Toi on musta vai ihana? Jes! Mä saan henkeä. Sika hyvin. Se meni ihan sika hyvin. Hyvaisko? Ai, se meni ihan sika hyvin. Se meni tosi hyvin. Yksi parhaista. Meni oikeesti. Ja sit Essi voitti, tai siis Essi sai niitä sijoituksia, vaikka se meni ihan sikahitaan. Koulumestaruuden palkintojen jako. Eli kaikki, jotka oli mukana tässä luokassa, niin tulkaa tänne Jessi mun kentälle. viereen. Viidenneksi sijoittui ratsastajan numerolla 12 Essi. Essi! Oh my god. Kun sen housuun. Halu vessaan! Täytyy oma vessa tähän taakse. Mä en ota mitään, mä oon tässä vaan silleen, menin väärään. Seuraavaksi neljänneksi sijoittui ratsastaja numerolla 11 Aada. Hyvä Aada! Yes! Onks sä neljäs? Kyllä vähän pissa. Joo, Ja neljäs. kolmanneksi luokassa sijoittui ratsastaja numerolla 4 Neidi. Oh my god, this is gonna be so bad. Nyt vähän pissattaa. Toiseksi sijoittui ratsastaja numerolla 15 Tyti. Oh my god. Ei. Ja koulumestaruuden voittaja koulumestari vuodelle 2015 on ratsastaja numerolla 14 Vanessa. Mitä helvettiä? Mä oon aika vitun pettynyt. Otetaan kunniakierros vasempaan kierrokseen ja Mä sijoittuneet oon ihan voivat vitun tulla ottamaan Niin teidän mäkin. kirjapalkinnot ja ykköselle sitten pian toi lahjakassi. Kunniakierros vasempaan. Laitetaan nää sit paikka sitten kun huone. Oh my god. Tää on 4A. Siis vittu toi oli oikeesti. Ei mä en nyt voi ottaa sitä. Siis mä en oikeesti pysty. Mä alkaa itkettää. En mä koko oikeesti puhuta osallistua. Joo. En oikeesti puhuta osallistua. Oottais nunkalla mennä. Isku älä.
Nois palkitsi vitun väärät tyypit. Oikeesti vittu ääni. Mitä Ei, mua itkettää näiden muiden puolesta. Mä yritetään muuta. Huomasti kaikki niinku sellaiset oikeesti hyvässä niinku vireessä ja sellaiset oikeesti niinku ihan sellaiset ammattimaiset, esim. Jessica ja Vireenä ja nää, niin ne ei sijoittunut. Anteeksi, saaks sen kouluradan Mariam Kästiällä? Ja sitten Nara Royal Tropic. 106 samat pisteet kuin sulla. Sun olisi pitänyt tulla vitoseksi. Mitä? Mitä? No niin nyt mitä vittua tää tapahtuu? Okei, elikkä teitä oli 107, oli ainakin 3. Joo. Mutta meitä ei niinku sijoitettu. Meitä, ketkä sai enemmän kuin esim. Aada, se sai 106. Se sijoitettiin 4. Voi vittu, missähän se sen... Anteeksi kiroilu nyt? Ei mitään. Mulki on mennyt hermo. Harmaa. Joo. Essi lähti jo. Tossa on Neivin. Mut Essillä on 105. 107. Essillä on 105. Mut miten kato, kun niinku tossa ei tavallaan olla varattu niitä, että jos tulee tolleen niinku jaetulle sijoille, niin tossa ei varattu ruusukkeita. Ne olisi silti pitänyt laittaa sijoille, vaikka ne Niin olisi pitänyt. Joo, vaikka ne on niin kun joudutaan valitteessa siis anteeksi järjestys, niin heidän pitäisi kuitenkin sit olla siinä sijoittuneena. Joo, totta kai. Hei, nyt tehdään silleen, että meillä ei oikeasti ole aikaa ja meillä lähti se tuomari. Ota muuhun yhteyttä, mä yritän etsiä teidän kaikkien noi yhteystiedot ja katsotaan tää, että kaikki saa sit jotkut palkinnot. Mä tiedä siis yhtäkkiä vaan. Niin kuitenkin mä en yhdessä vaiheessa enää silleen ratsastellut hirveästi ja sit mä aloin viettää kavereiden kanssa aikaa. Niin kuin melkein joka päivä. Ja vieläkin tai silleen niin kuin mä oon melkein joka päivä joku kaverin kanssa ja en mä tiedä nyt vaan. Mä en oo avannut tota kaappia. Varmaan 2 kuukauteen. Niinku. En tiedä, se vaan. Mulla ei oo enää inspiraatio siihen. Niin, mene sinne. Etaa. Yleensä kun mulla on ollut taukoja, niin mä oon keskittynyt ihan sikaan niin kuin siihen, että mä oon mun kavereiden kanssa. Ja sit joissakin asioissa mä joudun ongelmiin,
Niin sit kun mä oon alkanut ajattelemaan sitä niin koko ajan jatkuvasti kavereiden kanssa olemista syvemmälle, niin sit mä oon niin päätynyt siihen, että niin mun on pakko jatkaa tätä keppariharrastusta. Miten sä oot treenannut sen kanssa? No nyt me ollaan menty Lehekon aika paljon kouluun, kun meillä oli tossa viime viikolla yhdet kisat. Joo. Niin siihen sitä kurvaa. Miten ne meni? Mä tulin tokaksi, mutta siinä oli vain 7 osallistujaa. Oikeesti? Joo. Aika, tyyli? Tyyli. Ihan hyvin. Ota vähän enemmän sisäohjaa. Sitten täältä sivulta teen vielä 1 pysähdys ja pysähdyksestä suoraan raviin. Ja nyt herätät sen heti. Hyvä. Onko se niinku alkanut kuuntelemaan paremmin? Joo. Hyvä. Ja sit taas sama juttu mitä esteillä. Lyhennä, lyhennä, lyhennä. Hyvä. Onks sul kylmä, Elsa? Oh. Mulki. Mut et ihan vaan silleen, mitä enemmän sä treenaat, niin sitä nopeammin sä kehityt. Se on niinku niille, jotka on tai ei ole kärsivällisiä, niille se on tosi vaikeeta. Mut ne, jotka on kärsivällisiä, niin niille se on niinku helppoa. Viimeinen lämmin ateria kotona. Sekin Hesestä tuotu. Voi että, vai lähet sä nyt? Kyllä mua vähän niinku... Tuntuu vähän oudolta. Jotenkin mä en osaa koskaan kuvailla sitä kenellekään, niin mä en edes yritä. Mut se jotenkin silti tuntuu semmoiselta samaan aikaan normaalilta, mutta samaan aikaan semmoiselta, että onko olemassa jotain toista harrastusta, missä oikeasti niin kuin, tulisi tämmöinen tietynlainen tatsi. Siis kun mä näen sen ihan erilaisen, mitä se niin kuin, alun perin mullekaan näytti. Ja samalla mä oon kanssa niin kuin, muokannut mun vanhempien mielipiteitä asian suhteen, kun etenkin äiti taisi olla alun perin semmoinen, että se vähän niin kuin oli, että okei, että joku semmoinen pikkulasten leikki. Mutta nykyään se ja iskä on molemmat ihan fiiliksissä koko hommasta ja on niin kuin kärrännyt mua johonkin kisoihin aikoinaan ja iskä hypettää, miten pitkälle mä oon niin kuin tämänkin harrastuksen takia päässyt ja mitä kaikki niin kuin puolia mä itsestäni löytänyt ja äitikin on ihan innoissaan, että tästä on tullut tämmönen iso juttu. Pienempänä se oli enemmän roosa ja keppihevoset ja sitten siitä tuli Fiona ja sitten Fiona lähti, niin mulla ei enää ollut mitään ja siksi mä niinku masennuin ja sitten niinku tavallaan jotenkin löysin sen Fionan itsestäni tai sen rauhan. En ole tavallaan tarvinnut enää mitään semmoista niinku kalliota, joka pitäisi mua kasassa. Selvinnyt ihan tälleen.
Mä luulen, että mun harrastus jatkuu silleen, että mä vaan valmennan. Ja ratsastelen ehkä itse välillä, mutta en mä tiedä, ei muuta. En mä ainakaan usko, että mä kestän enää sellaisia paineita jostain SM-kisoista. Ennenhän mä olin silleen, jos nyt mentiin. Okei, sit ennen rataa mä olin silleen vähän jännittää. Nyt mä kyllä saisin jonkun hermoromahduksen, jos menisin sinne. Semmoinen Junger-tyyli. No, kiitos. Joo, tää on teksti 2, eli kankaanpainannan perusteet. Semmoinen niinku klassinen maalaus öljyväreillä, semmoinen 1800-luvun tyyli, maalataan semmoisia portreita. Joo. Mä oon tehnyt paljon semmosia niinku, mä oon kuvannut niinku ihmisille hevosen pään vaikka ja sit öljyvärillä sellaista tosi niinku 1800-luvun tyylistä. Joo, siis ihan klassista realistista. Niin sitä mä haluaisin oppia vielä paremmin sitä niinku öljyvärimaalausta ja mä niin haluisin tonne Torkkeliin, kun se vaan niinku, se niinku, siellä ei niinku ollenkaan, mua pelottaa tuolla vähemmän niinku mua vanhempien oppilaiden kanssa kuin mitä mua siis pelottaa niinku omassa koulussa tavallaan. Ei mua silleen pelota, kyllä mä voin niinku, teen ihan niitä asioita, mitä mä muutenkin tekisin, mutta vähän semmonen koko ajan semmonen varautunut, että kohta joku sanoo jotain. Niin, tuolla voi olla vapaasti. Mä uskon, että se on sulle kyllä ihan just oikeanlainen ympäristö. Niin siellä saa olla niinku omanlaisensa. Siis jokainen tässä harrastuksessa oikeasti kaikki saa olla just sellaisia, minkälaisia haluaa olla. Esim. Niinku, jos toinen on vaikka, toinen tykkää prinsessoista, toinen tykkää piirretyistä, niin se on kaikille fine, että silleen ketään ei tuomitse tässä harrastuksessa niinku sun ulkonäköä. Kaikkien mielestä kaikki on niinku omanlaatuisia niinku hyvällä tavalla. Mä en vittu jaksa tää alkuun. Nyt menee helmosta. Kolmikalle uudestaan. Satana. Tuomari. Mä vihaan sua niin hitosti, niinku oikeesti. Mä nirhaan sut tai kissojen helvetti jälkeen. Ja jos mä saan vittu paska piste, niin vittu mun menee helma. Nyt tulee liikaa kirosanoja. Anteeksi siitä. Ja hengität. Sä pystyt siihen hengittämään. Vaikka sä käyt sun jalkoja, sä pystyt hengittämään siinä paljon enemmän. Me mennään niin Hesetä jälkeen. Mieti Hesburgeria. Haista vittu.
Stoppaa. Avaa ikkuna. Heippa rakas! Woo! Nähdään SMEis. Harjoittele niitä kulmia ja harjoittele teitä, et älä tee sellaisia äkkinäisiä, vaan kaarevat kulmat, okei? Okay? Ja keskity passageen, tee paljon kaikkea. Mä pistän sulle illalla viesti. Heippa! Tää on vittisti apua, onks kaikki hyvin? Miten menee? Ei missään oo mitään ongelmia. You think you see me? You think you know me? I don't need your protection. All you see is your own projection. You never asked me one question, and about what I do, there's only one definition, and that's mine to make and yours to listen. Alright, my rules, my ride. Siirrä meidän hepot tänne. Siirrä meidän tavalla. Mä olen tosissaan. Eikö sun tarvitse pistää niitä riviin? Pistää ne niinku vaikka näin. Kisat jossain luokissa? En. Mä oon valmentaja. Ja mä etin näitä mun ihania junnumestisläisiä, mut ne ei niinku oo täällä. Oikeesti? No niin, eli tervetuloa SMEihin. Ja ensimmäisenä aloitetaan juniorimestaruus korkeudella 50 senttimetriä. Ensimmäisenä radalle kuulutaan Pinkerpaa ja Sunshine Sandstorm. Ja valmistautuu Fanni Ede ja Iisa-Maria. Kato, ketä ei puhu mitään. Keskityt vaan, okei? Okei, hengitä vaan. Passake, pysähdys, peipehdys, passake, koottugavi, avo, koottugavi, sulku. Ja radalle Aada, Vaaran, Sarmatino. Oh god. Et sä voi itkeä. Olisiko nyt ihan ok? Nyt tuoda menee hyvin ja mä oon. Super. Ihan super. Vaihtuu. Mä tiedän, onko käydä. Ylös. Jatka. H-Y-K-K-N-V-Q-C. I'm so fucking proud. Haluatko syli? Onks niin kuulla? On, mun niinku pusketa hikeä jostain. Nyt saa olla kyllä ylpeä valmentaa oikeesti. Mä voisin tulla silleen, että mä olisin nähnyt sen.
mun valmennustelu menee tähän Sinne Tilma ei vaan niinku ollut tuossa radassa, mutta se kutsuttiin palkintojen koettelijaksi. Mua pelottaa. Se oli se. Neljänneksi sijoittui prosentein 68,57 Josku SU True Confidence. Hyvä! Kolmanneksi sijoittui prosentein 69,46 Vilma Mystical Numbers. No mut se menee siinä järjestyksessä, missä me tultiin. Niin sä ykkönen. Joo. Toiseksi sijoittui prosentein 73,39 Ada Vaaran Charles. Niin hieno rata. Ihan huono tuomari. Ja ensimmäiseksi sijoittui prosentein 74,64 Navy VE Serial Killers and Snipers. Pokaalin myöhemmin. Pitääks nyt kätellä? Nyt pitää kätellä. Meillä on mennyt niin hyvin tänään. Nyt on kiva taas päivittää IG. Oh my god. Täällä on paljon porukkaa. Okei, tästä tulee varmaan sittenkin kiva. Mä olin niin hirveän skeptinen siitä, että miten tää flashmob-homma onnistuu, mutta aika hyvältä vaikuttaa. Kyllä vaikuttaa. Holy shit! Eli kaikki keppari-ihmiset tänne päin. Mä rupean tekemään tästä muodostelmaa, että päästään aloittaa meidän flashmobbi, eiks niin? Moikka! Mä oon Alisa ja tässä on muutamia aika semmonen pienikin otanta meidän toi keppariharrastajista, joita täällä Suomessa on useampi tuhat. Mä oon niin iloinen. Ja... Jotenkin nyt tuntuu sieltä, että kaikki tiedätkö, vaikka jotkut on kiusannut keppareista, jotenkin se on sen arvosta, kun pääsee tänne. Kepparit kunniaan! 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 Yhden tekevä, mikä on originaalia. Kaikki on lainattu, pitäähän perinteet paalia. Ihan sama
kakkuja. Kun on saanut aina aloittaa kaiken alusta, ei oo näkynyt tyhjän paperin kauhua. Kaikki kellon sakset osaa leikata, jos mokatee kukaan ei muista sitä huomenna. Kannattaa kokeilla itsensä häpäisyä, siihen ei kuole, kokeilin on vielä hengissä. Tehkää ite kaikki ihan alusta, niin se on ajankuva, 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 ajankuva. Päivän kuva, päivän kuva, hetken kuva, hetken kuva, oma kuva, oma kuva. Sua ei ole tehty, etenkään kilpiluusta, ei raudasta tai puusta. Miten tyttöjä tehdään? No ne on toisia aineita, mistä tämmöset koostuu. Värikkäitä palikoita, rakentaa oma torni, kun julman kulttuuri perheen kasvattaa. Tehän ootte jo oikein, kun te ootte vaan just noin. Kaikki mitä te teette, ja se miten te ootte, punnitko maailman tarkalleen. No näinhän se on jo. Jang ei ole mitään ilman jinni. Ei maailma oo mitään ilman naista. Kehotankin joka pimu ja mimmi. Antakaa kuulua ja antakaa haista jo. Täällä ei sitä tarvitse anteeksi pyytää. Millään tavoin ikänä ujostella, että ootte täydellisiä noin. Voitte tehdä ja mennä, nainen sanoo sulle uneksi lennä. Sä voit tehdä ja mennä, nainen sanoo sulle. Hei mä sanon sulle uneksi lennä. Sua ei ole